No niin, Neea, pyramidin kävijä. Kerroppas, millaista oli? Minä kävin juuri pyramidissa. Ensin siellä semmoinen kapea käytävä alaspäin, missä pitää melkein viiniä. Sitten on semmoinen vähän isompi käytävä näin, ja sitten on ylöspäin kapea käytävä. Ja sitten siellä on se halli, missä on saanut kiva. Ja sinne seinä oli kirjoittanut joku 1800-luvulla jotakin sömpöjä. Oliko sen arvoista? Kyllä, se oli kivaa, mutta hirmuinen kiitos. Kiitoksia. No kun mä en mahtunut edes siitä ovesta sisään. Mahuin. Oli siellä hulleimpiakin. No ei.